Halo? Onks sun muijas siellä? Vai onks se muijas vielä? Come on. Etteks te eronnu? No joo. Silloin toinen mies sai se on takas taas. No joo. Se sua rakastaa. No joo. Ja ovi vakavaa. Jep. No aika paksu bra. No ei tosta mitään tuu. Oh, se on sulle liian crew. Ja se on sulle väärä boo bro. Mut et sä kuuntele muit. No. Meet siit sekasin kun dude. Se on sen vaan tarvii rapsuta. Kierit leikit kuollutta. Onks se tosissaan bra? Kolmeksi tunniksi tohon vähän parkkiin. Miten meni? Kauhe hyvin. Ei olla nähty hetkeen. Onks sul vie flexis metrei? Mä voisin sua käyttää ulkona. Nyt asut metsän kesken. Ja päivät noudat keppei. Se pitää sua täysin koirana. How? How? How you doing bro? Ei olla kuultu more viikkoon. How you doing, bro? Mä soitan kohta kenen liittoon.